tämä sukupolvi on ehkä, tai me nuoret ollaan kasvettu sillä, että meillä on puhelin koko ajan meidän kädessä, mutta meidän vanhemmat ei ehkä niinkään. Onko nolla, jos vanhemmat on somessa? No siis mä olin laskenut tän tälleen, että kun kuitenkin kun tässä halutaan tää B, niin sitten niin... Mä nyt soita. Niin? Miksi et vastaa sitä? No kun sillä ei sillä mitään tärkeää ikinä. Se soittaa kyllä vielä, jos sillä on oikeasti tosi tärkeää. Mut okay. Niin, tai B. Niin, kun tässä menee enää tälleen, niin sit mun mielestä... Mennä. Vastaa nyt sillä. Halo. Halo. Missä sä oikein oot? Aalmalla, me tehdään läksyjä. Miten niin? Mä katsoin sun Instasta, että sä oot bilettämässä. Se on vanha kuva. Mikä tää meininki oikein on? Se on vanha kuva. Se on vanha kuva. Mä oon laittanut se Instagramiin. Se on vuoden vanha kuva. No joo. No mut silti ei oo hyvä meininki jakaa tommosia keskellä viikkoa. Joo. No niin. Oliko muuta? No joo. Niin? No niin. Moi. No niin, moi. Se kiitos siitä jostain kuvasta, minkä mä laitan. Mistä kuvasta? Siitä, mikä me oltiin vuosi sitten, kun oltiin siellä juhlimassa. What? Joo, niin siis sä luulit, että mä oon laittanut sen vasta nytten. Mut niin, se B. Joo. Niin, nyt sä niinku laitat tästä, sijoita tän. Okei, Vena. Mut se soittaa. Moi. Ei kun se on vuoden vanha kuva, joo. Joo, iskä soitti siitä jo. Oletko alkanut sen ruotsin kokeeseen yhtään? Joo, oon mä sillä, tai no en mä nyt oikeastaan yhtään. Mut sitten kuitenkin, kun miettii, että mä oon ollut semi-aktiivinen siellä kurssilla, niin sillä kyllä mä nyt pääsen siitä läpi. Ei. No. Siis kun mun isä liittyi Instagramiin, siis mitä helvettiä. Siis kohta varmaan laittaa jotain viestiä. Olipa hienoja kuvia sinulla tuolla Instagramissa. Se tykkää niinku kaikista julkaisuista. Ensko Uimonen 65. Ei, nyt se kommentoi jotain. Hä? Mitä se kommentoi? Voi. No? Hyviä hommia. No en mä tiedä, onko toi niin paha, että ollaan kytätään jossain Instagramissa. Mm. Jos sä näkisit oikeesti nää meidän faijan Facebook-päivitykset, niin huhhuh. Katonut tätä. Mitä siellä? No siis se teki nyt Facebookin. Niin tässä on nyt se eka kuva. Tässä lukee siis teksti. Että tällaisen kuvan nyt otin, vinkkausemoji. Hienoa päästä naamakirjon maailmaan. Ei ollut minun nuoruudessani tällaisia härpäkkeitä. Ennen sanottiin kaikki päin naamaa, ei päin naamakirjaa. Hehe. Ja tää oli siis ihan, siis meillä tuli siis riita tästä hommasta, minkä sä laittoi, että Anopille tänään käymään. Sitten oli siellä kielieemojia, tämmöset pisarat. Ja sit mä olin se hyvin helkkari. Niin miksi sä laittoi ne ihmeen kielieemojit? Ei tollasii voi laittaa vahingossa. No kun se myöhemmin sit selitti, että toi on semmonen, että pääsee niinku herkuttelee mummulle, kun se oli tehnyt siellä kaikkia leimuksia ja kaikkea muuta. Niin siis niinku, niin Anopille. Niin sit se oli laittanut, että oli hänen mielestä hyvä juttu, mutta ei se ollut. Hyi. Sit joo, ja sit tästä tuli kans riita, sä laittoi tollasen kuvan musta tonne. Mikä on niinku joskus kauan aikaa sit otettu ihan siis vitsillä. Ja sit niin. Se kommentoi tähän, että poikaryökäleestä joku vanha kuva. Sanoi, ettei tätä osaa julkaista, mutta minuahan ei lapset määräile. Musta on kyllä ihan hyvä, että vanhemmat on siellä somessa. Ja oppii, miten sitä käytetään ja näkee vähän sitä someen maailmaa. Mm. Mut sit mun mielestä pitää kuitenkin sillä vanhempien sopii jotain sääntöjä, että mitä vaikka voi kommentoida kuviin tai minkälaisia kuvia voi julkaista. Koska se, että joku vanhempi sillä nolaa somessa, niin se on tosi noloa. Se on noloa. Moikka! Moi!